Moikka! Mä ajattelin nyt vähän kuvata tällaisen erilaisen videon. Kauheasti ei ole mitään tapahtunut, niin ei ole mitään kerrottavaakaan. Tänään oli tosiaan vapaa päivä. Ja yleensä blogeissa näitä laukun sisältövideopostauksia, mutta mä ajattelin, että kun mun pitää siivota mun tämmönen yksi laatikko, niin ajattelin samalla sitten kuvata sen, että mitä siellä laatikossa löytyy, mikä on tuossa mun meikkipöydällä. Karpalakteja. Sitten löytyy, hei, Rocky, go. Joo. Sitten löytyy tällainen Sivellin kokoelma, mikä ostettiin mun kaverin kanssa lentokoneesta. Itse asiassa oli tosi hyvä ostos, se oli tosi edullinen. Sitten löytyy englanninkielinen kirja. Mä voin varmaan toita mulle töistä H&M:n luomivärejä. Sitten löytyy valokuvia, joita mulla oli seinällä kavereista ja vähän vanhempia. Tässä on tosi vanha kuva Ilosaaresta. Sitten löytyy meidän hääkarkkeja näköjään. Leutarkipalta, sitten huolisesta, toskiin. Sitten löytyy näköjään CD, minkä mä oon tehnyt Mohdille joululahjaksi, missä oli kaikkia meidän biisejä. Lentokenttä huivi. Huomenna onkin taas lentokenttä aamulla, kivaa. Sitten löytyy Rocky, come here now. Hei, go. Rocky on vähän edessä. Löytyy sit, good boy, sit. Löytyy tällainen ihana rannekaru, minkä mä sain mun kaverilta synttärilahjaksi. Sitten löytyy digilakkaa, mitä en ole kyllä oikeesti täällä käyttänyt enää. Tosi hyvä, mä laitan mitään mömmöjä mun hiuksiin. Sitten löytyy tää Nutturan tämmönen iso juttu, jota Baby Rocky on vähän kohdellut kaltoin näköjään. Mohdin tyhjä russi. Täältä löytyy lisää hiusjuttuja. Mun iPodi vanha. Hei, it's not for you. Hiuspuuteri, ei pappalle käytettyä. Lukioroska. Sitten löytyy joku muotipaperi. Käsikoru. Missä on paljon roskia. Hammaiden valkaisuliuskoja. Näitä pitäisi kyllä alkaa käyttää. Mohdin passikuva. Näyttää ihan turvonnelta. Rocky on nyt tosi ärsyttävä. Rockin rikkoma puhelin. Niin mä tosiaan opettiin Rockille, että kun puhelin soi, että sen pitää hakea puhelin. Ja sit siinä kävi tietenkin silleen, että kun se oli oppinut sen, niin sit se puros vähän liian kovaa tästä puhelimesta, niin sehän meni sitten rikki. Lisää iPodia. Onko täällä nyt kaikkea roskaa? Lisää on noita liuskoja, piuhoja, laturi. Jes, yksi ponnari. Sitten löytyy pantaa. Hei. Näköjään mun tyhjä döydä. Särkylääke. Lisää Mohdin näin passikuvia. Rocky! Oikeesti mä näen hermot ihan koiran kyllä. Onks täällä työpaperi? Aftersun en oo kyllä käyttänyt kertaakaan. Roska. Rakennuksia pusseja. Täältä löytyy hirveästi Rockin karvoja. Sitten lähtee niin paljon karvaa. Yksi panna lisää. No ja sitten täällä on mun mä aina pienenä
kävin mun mummun korulaatikolla ja sitten sillä oli nämä karmenkorut siellä. Niin mä rakastuin näihin ja sitten se mummo ei kyllä tiennyt siitä mitään ja sitten kun mä pääsin ylioppilaaksi, niin sitten se antoi mulle nää sen vanhat korvikset ja sitten tässä on kaulakoru ja se sormus. Sormus on jossain Suomessa, mutta nää mä otin mukaan. Se oli ihana yllätys ja lahja, varsinkin kun ei mumma tiennyt yhtään, että mä olin aina haaveillut näistä sen karmenkoruista, mutta nyt sain ne sitten ylppärilahjaksi. Joo, no siinäpä se sitten olikin. Sitten löytyy joku tämmönen hiusnipsukka, joka laittaa rokille. Löytyy tosi rokille. Sitten löytyy suusuiketta. Oman hajuisen hengitykseen. Näköjään on mun S-etukortti. Kyllä on tarvinnut vähän aikaa. Joo, mutta sellaista täältä nyt löytyy. Ei mitään mielenkiintoista. Eikä yllättävää. Hirveästi raskia ja kaikkea. Sitten kun vielä mä saan ne takaisin tänne, jumitun kuitenkin kattelee niitä valokuvia. Mut joo, huomenna tosiaan on taas keskiviikko ja lentokenttäpäivä ja tulee uudet asiakkaat. Lentokenttä on tosi kiva, mä tykkään ihan sikana olla siellä. Mä toivon, että mä Suomessakin pääsisin lentokentälle töihin. Itse asiassa mä laitoinkin hakemuksen. Laitoinkin jo hakemuksia tässä. Tois sit heti töitä, kun pääsee Suomeen. Lentokenttä olisi kyllä ihan unelmapaikka check-inissä. Se olisi tosi kivaa. Mut joo, eipä tässä muuta. Mukavaa viikon jatkoa kaikille.